heidas kaikille tämän tultiin tästä sarjan pariin. Mä hakkasin tossa vähän kyllä sitten kun mä lopetin sen kuvauksen tällaisella. Noin näyttää tällaiselle. mä pikkusesti vaan tein tälle. Ei voi vähän. Ne muualle siitä. Mä olisin vähän. Kuoli jo vähän tässä. Mä en edes muista, mistä me tultiin. Okay. 1 HP. What? Mitä tää? Ai niin, lasilla. Voisin varmaan tehdä nyt tässä testi. Ehkä pari. Voisi laittaa tänne ne turhat kommat tänään. Mitä tarvitsee, niin ei heitetä. Tai ehkä heitetään nämä kaikki. Kuoli. Ruokaakin voisi vähän ottaa tältä testistä. Cobblestone. Täältä löytyy sitä ironia vähän. Ei mennä tuon suuntaan. Tai vois kyllä ottaa miekan varmuuden vuoksi. Niinku että voi niinku. Tai ainakin voi mennä nyt sänkyyn. Ui! Olo. Ai niin, se miekka. Mä tiedän kyllä, että mulla on se Iron miekka. Mut ei viitti vaan. Tää ekan. Ja sitten Iron miekka. Toitti vähän enemmän HP:t kyllä. Mä vaan pätkäsen ihan missä vaan kohdassa, vaikka kesken ihan mitä vaan. Vaikka en mä tappaisi se jotain creeperia tai sellaista. Voisin nyt tästä vähän niinku. Mä teen nyt vähän tällaista. Siellä on 16 kuplea. Täällä on 20. Täällä 39. Ja täällä on 32. Täällä ei sit vois niinku poistaa kuplesta näin iso. Lol.
olisi kyllä puusta tehdä vähän näitä kulhoja. Sienisaari. Sieni lehmä. Jos kulholla niinku klikkaat tota sieni lehmää, niin sitten silleen, että niin kun laittaa blogin, niin silleen, niin sitten saa kulhoa vaan tälleen. Tuolla on sitten tollanen. Voisin niin kuin tehdä tässä jaksossa talo. Tai ei ihan valmiiksi. Tai en ehkä edes tee. En tee tässä seuraavassa jaksossa. Hinvi täynnä ruokaa. Mä nyt teen sen talon tässä sitten. Se sitten tää voi jäädä kesken. Tässä jaksossa. Se saattaa olla kesken. Me jatketaan seuraavassa jaksossa sitten. Miksi mä oon shifti päällä? Tai niinku, että niinku, di. Vois varmaan niinku tehdä ovia. Ovia. Niin, en mä tee tosta puusta. Nyt. Tähän talon ovia. En mä osais tehdä tähän tätä taloa. Ei. Tätä. Mitä mä teen? Voisin vähän tässä niin kuin painaa